Joo, tässä taas. Ruotsissa on monia ongelmia. Ja nähtävästi alasajetun puolustusvoimien lisäksi niin myös tämä lähiössä olevien ongelmanuorten tilanne, jengit, ammuskelut, yle ryöstetynä, kaikki muu toiminta, niin on tehnyt Ruotsin yhteiskuntaa vähän ikäviä ilmiöitä. Ja sitä on yritetty hoitaa. Miljoonia oli laitettu tällaiseen ennaltaehkäisevään työhön ynnä muihin vastaava tällainen 6 vuotta jatkunut projekti. Ei ole vähentänyt näiden ongelmallisten alueiden määrää. Eli nämä ongelmalähiöt, niin kuin tässä viimeisenä oli kai Taalainmaalla, tällainen Ylen mukaan Järnä Angerin nuorisotalo poltetti muutama päivä ennen kuin siellä piti järjestää Ruotsin television keskusteluohjelma niin kuin lähiön tilanteesta. Ja myös poliiseja heitetään kivellä sinänsä ja muita vastaavia, tiedä häntä. Eli ei nyt mikään hauska tilanne. Ja no, kivet ja kepit, no, ihmiskunnan vanhimpia aseita, että kyllä ne on toiminut. Pitihän ne kissapedot loitolla ynnä muut vastaavat lajikumppanit. Sitä kannattaa oikeasti varoa. Kohtalaisen kokoinen kivi, jos se osuu ikävästi, niin kyllä se kipeätä tekee. Ja joissain tapauksissa ihan vahingoittaakin sinänsä. Linkuhan oli kohtalainen ase. Daavidin ja Koljatin tarinaa Raamatusta on yksi vanhimpia, jossa se näkyy. Mutta tässä on nyt tämä Ruotsin tilanne. Tämä lähiöt, jotka on niin kuin täysin rikollisjärjestöjen hallinnassa. Ja tunnetummat on tämä ruotsalaisen Ringby ja Malmon lähiöt sinänsä. Eli ne on niitä haavoittuvaisia alueita, että niin, alhaiset koulu- ja tulotasot sinänsä, hyvin vahvasti ulkomaalaistaustaisia ja yksinhuoltajien määrää ja alle 20-vuotiaita asukkaita. Joo, ammuskelua ja autojen tuhoamista, hälytystehtäviä ja huumausaineen rikoksia niin kuin sinänsä. Eli tämähän on aika hauska tilanne tässä vaiheessa, no kaukana hauskasta. Eli tämä on se tilanne. Ja tässä ei tunnu olevan mikään, mikä tuntuisi toimivan. Raha on laitettu niin kuin miljoonia, mutta silti se ongelma pysyy. Ne lähiöt, ne on näiden tiettyjen rikollisklaanien ja muiden hallussa. Ne on ne tietyt ulkomaalaistaustaiset tai ne ryhmät on siellä. Tässä on sanoa, että aika vähän voimme tehdä köyhyydelle, tällainen aluepoliisi sanoo sinänsä. No, aina tässä voi, että rahaa laitetaan siihen, mutta kun raha ei toimi sinänsä ja sitä on vaan tietyllä rajoituksella tiettyyn pisteeseen asti. Ja tämähän on sen, niin kuin ne sanoo, että nuoret eivät vain jatka opiskeluja peruskoulun jälkeen. Mä oon monta artikkelia ja juttuja ja blogia tehnyt siitä, miten Ruotsissa ne ei osaa lukea ruotsin kieltä, ei kirjoittaa eikä laskea. Miten ne niin kuin nykyaikaisesta työelämästä sit pystyy olemaan, jos ne ei pääse jatkamaan sitä. Tai edes halua jatkaa sinänsä. Tämä on se Ruotsin tilanne. Ja tässä on, niin kuin on, poliisi näkee nyt riskejä myös Suomessa, että miten tässä tapahtuu. Eli tässä on jo merkkejä, miten Suomessa tulee tapahtumaan. Eli tämä sosiaalinen ja kielellinen eriytyminen on lisääntynyt myös Suomessa Turun poliisin mukaan sinänsä. Eli tässä on riskinä sitten, että osa näistä, niin kuin, näistä alueista, joissa on paljon maahanmuuttajia, niistä vaan tulee se ongelmatapaus. Tässä on myös juttuja, miten isät palaavat kotimaahan, äidit lapsineen jäävät niin kuin Suomeen tai muita vastaavaa. Eli isätön tilanne sinänsä. No, minkä sitten teet? Tämä on sitä tulevaisuutta, voi olla pahimmillaan Suomessakin sinänsä. Eli tässä on, niin kuin sanoin, kielivaikeudet ja muut. Jos ne ei osaa tätä uuden maan kieltä, no, ei ne nyt siinä pärjää. Ja tämä on asia, joka tulee pahenemaan. Ja mä oikeasti mietin, että mihin tämä tulevaisuudessa menee. Mähän on puhunut, että oikein riski, niin kuin Ranskassa, pelätään sisällissotaa eri kansanryhmien kesken. Mä en tiedä, onko se Ruotsissa vielä edellä tässä vaiheessa, koska tilanne voi mennä niin pahasti. Ja nyt 6 talouskriisiä on tulossa. Ei ole varaa maksaa niille ihmisille niiden rauhallisuudesta. Sitten ollaankin ongelmissa.
Katsotaan, miten käy, mutta ei tämä Ruotsin tilanne näytä hyvältä. Ja aina katso maailmalla, mitä tapahtuu, kun eri väestöryhmät ei tule keskenään toimeen. Katso historiaa. Se ei ole koskaan ollut nättejä seurauksia. Ja voi olla, että Ruotsissa nähdään, mitä tulee tapahtumaan, ja sitä voi tulla aika karua. Tässä kaikki. Jatkuu.